Moi katso tän ravettua tämän päivän video. Tämän päivän videon aiheena on kuvata Sims 4 Let's Playtä ensimmäistä jaksoa. Ja varmaan nähdään kohta. Moi moi. Tää nähdään pelissä. Ollaan menossa pelaamaan Sims 4. Kuvaamme ensimmäistä jaksoamme. Katsotaan, miten tämä peli on vaan meillä. Mistä? No, täältä pitäisi päästä. Mä näyttö saattaa vähän pieneltä, mutta toki, että se pitäisi hoittaa nuo. Sekin siellä sen tempo. Minä olen sieltä tämä keppi nostettu. Who's Schwabby? Winnie. Brown. Oh, Yasunaker. Zappin'.
se on kyllä pakko myöntää. Jatkamme nytten sitä asumista. Mä tehdään vaan tällainen eka juttu. Mä musta asutti mun entinen. Tää monta paikkaa. Vihän sen muistakseni. Onks toi mun entinen paikka? On. Mä en muuta sunkaan. Mä maailman. Mennä tonne. Ei saa voi maksata. Tonne! Toista. Mä tiedän, onks tää halvempaa sun tässä. Katsotaan tänne tossa. Oh! Mitä tää hinta on? Eipä! Tätä mielellä mitä. Sinne heitetään pikkunen meidän mökki. Sitten me asumme siellä ja teemme lisään kaikkia aika monta jaksoa tämän viikon aikana. Tule! Tää on mulla tuolla työssä. Miten mä oon muista missä se otettiin ja legend. Samo edellinen. Täällä on ollut tuo puuttuu yksi. Mutta tää sitten vaikka toi näyttää vähän lakkautti tää kamera esimerkiksi on toi. Jos pitäis missä? Eiks tää on toi? Mikä noit yhdet seinät saa? Noo. Mitä sieltä? Bla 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 bla. Ihan hieno kämppä. Vähän tuota uunia ja... Heti kun tän menee töihin.
Sitten me lopetetaan tämä video, katsotaan vähän mitä se tekee. Se voisi tehdä reffiseuraa. Mä voisin ehkä muokkaa tota. Hei. Eiks kovilta löydy enemmän ulkoilta? Paus! Paus! Kuka sinä? Mä voin... esittäydy aika... Koitetaan hippi-iske. Tätä mä en tykkää tässä pelemantista. No. Mun piti vaan... Odotella hetken. No. Simray, Orch Fariki Witsoni. Kiraj Apsuars Wasabu. Abinor Bantrip. Yritetään heti kysyä. Zappin Quasbi. Zoi Brapani. Zanesso Oduma. Parsifei Probin. Limino. Quar Gorbine. Musta... Mä vähän vein! Wissa, dear! Kotan riitin! Ha, bombadoi! Katariina, haluatko olla mieluummin mukaan? Body drop. Inizuka. Cloney. Neba. No. Kizumoi. Onalibe. Yabasani. Yasinarp. Klim. Fedeni Lova. Shark Elmo. Upal. Chef Little Move. Prumbeatuk. Turful Pergna. Ruby Argaba. moi es. Kiitos kun katsoitte tämän ensimmäisen Simpsi 2 jakson. Se on raavassa. Nähdään ehkä tulevassa se on raavassa videossa. Ja se olisi moi.